Ja oikein hyvää iltaa ja tervetuloa tänne live-kuvausten pariin taas vaihteeksi. Ja no, ette ehkä näe, mutta täällä sataa ja ukkostaa. Joten, joo. Tällä kertaa ei tosiaan olla ulkona, mutta me ollaan meidän parvekkeella. Niin. Joo. Tämmöstä tällä kertaa. Mä teen tämmösen... Ui saamari. Tein live-video just tämän takia, että täällä ukkostaa, koska koko talvena ei ole tullut vielä kertaakaan ukkosta. Tai talvena. Kesänä. Saatana, se on lähellä. Onks tosta vähän... Ei oo mitään. Niin. Piti pistää kone kiinni, niin sitten ajattelin, että tulee tänne tekee tämmöstä, mutta nyt taitaa käydä silleen, että hetko, nyt täytyykin mennä laittaa mun huoneesta ikkuna kiinni, ettei tuu pallo salama sisään. Se on meinaan erittäin paha juttu, jos tulee, ja sitä minä en halua. Noin. Käydään samaan pistää kaikista huoneista kiinni, ettei tuu, koska se ei silleen oikeesti ole leikin asia. Jos pallosalama iskee. Koska, no, kattokaa Wikipediasta, näette kyllä, että minkälainen pallosalama on. Ymmärrätte, mistä puhun. Niin, sen takia vaan pistetään näitä ikkunoita kiinni. Koska ne tulee ikkunoista yleensä sisään. Ja ne on semmosia, no, pallosalaman muotoinen. Niitä se nimikin tulee. Että, täällä ei ollutkaan ikkuna auki. Että pallosalama on salama. Tai se on pallo, missä on tiivistetty sähköä. Niin. Voidaan mennä tänne ulos, mutta parvekkeella mut pitää laittaa toi väliikkuna vaan kiinni. Mitähän tää toimikaa? Noin, nyt se on kiinni ja voidaan katsoa esitystä ihan rauhassa. Tosiaan tää kuva on hieman tämmöstä, mutta ei voi mitään. Mä en ota riskejä. Ja sen takia mä laitan, niin kuin mä sanoin, mä laitan koneenkin kiinni kanssa sen takia, että jos salame iskee, niin se on 1000 päreinä se kone. Tai menee varmaan joku most likely joku prosessori paskaksi tai vastaavaa, niin sen takia ei pidä vittuakin, pitää sitä päällä. Mä en tätä kameraa tässä samalla parantelen. Mutta joo, mä yritän katsoa tonne taivaan, että jos näkyy salamoita tulevan, niin sittenpä hän näette ainakin, että minkälainen on Suomen kesä. Jos ette josta nyt ennen ole nähnyt sitä. Mutta mä sanon, että salama, kun Suomen kesä on yksi parhaimmista. Tai mä itse henkilökohtaisesti tykkään ukkosista. Ne on mun mielestä parasta aikaa niin kuin kesällä. Mä en tiedä miksi, ne on mun mielestä vaan tosi mukavia. Niin kuin alentaa lämpötilaa, ukkos näyttää siistiltä, kun salama iskee. Kaikkea tämmöstä, sen takia mä tykkään niistä. Ja sama toi sateen ropina, se on niin ihana niin kuin, se on semmoista rauhallista. Voitte käydä katsoa ettekää Googlesta Rainy Mood niminen sivusto. Niin se on kokonaan niinkun... Ui saamari, siinä tuli taas salama. Niin siinä se kokonaan sivusto on sateelle niinku omistettu. Siellä voi pistää sateen päälle ja pois päältä. Ukkona lähes poispäin. Meinaan viimeksi kun mä laskin, niin siinä oli joku... Olisiko ollut joku 5-6 sekkaa. Ja nyt oli varmaan joku 8-9. Niin. Ja toi pieni talo tuolla toi. Äsken meni joku. Mutta joo. Niin käykö kattoo Rainy Mood. Laittakaa jotain tosi rauhallista musiikkia esimerkiksi. Mun oma suosikkikombinaatio on, että Rainy Mood ja... Melody from Heaven. Kokeilkaa ihmeessä. Se on tosi hyvä.
yhdistelmä. Ja muitakin tämmösiä löytyy, että kun on vaan jotain niin kuin rauhallista ja sitten sateenropina, niin se on mahtava yhdistelmä. Ja nyt vaan katsellaan, että jos tulee ukkonen vihdoin, niin... Tai itseasiassa katsellaan, että onko se niin kuin missä päin menossa. Tänne päin mä oikein viittin näytellä, koska täällä on puita ja tää kameranta niin kuva on niin tumma, niin tässä on ainoa hyvä semmoinen kohta, missä näkee niin kuin, että... No näkee oikeesti niin kuin laajaten tonne taivaalle päin. Ja niin no... Kesäloma alkaa pikkuhiljaa kaikilla olla ohi, että... Jotkut lähtee töihin ja jotkut opiskelemaan, mutta... Meikäläinen lähtee pajalle. Minä valmistuin työttömäksi toisin sanoen. Joten töitä etsitään ja mietitään, että mihin päin tulevaisuudessa haluan mennä opiskelemaan. Ekaksi mä olin ajatellut niinku radiojuontajan hommaa, mutta sitten mä katsoin, että tuossa Laajansalossa olisi ollut yksi. Se olisi maksanut 2 000 vuoden. Mä ajattelin, että ei. Ei tuu kesää. Ihanasti toi kyllä toi ropisee toi sade, että aika kovaa kuitenkin tulee. Ja ensi kerran kun tulee ukkonen tai toi salama, niin pitää laskea monta sekkaa se on. Kautta onko se tulossa vai menossa. Mut mä epäilen, että se on menossa, koska se oli se... Sen verran se siinä kesti, että mä epäilen, että se on menossa. Noin. Katsellaan tonne, että näkyykö niitä. Olis kyllä voinut tänä kesänä vähän enemmänkin ukosta, ainakin täällä Etelä-Suomessa, että ihan oikeesti, koska ei monta ukkosta ole kerennyt tulla tässä niinku kesän aikana. Tai edes sadetta. Normaali sadekka ei olisi ollut pahasta. Jos olisi ollut satanut, niin mä olisin voinut mä hyvin mennä niin tonne sinne, missä mä olin viimeksi tuolla... Tuolla tän pihan... Tuolla, mikä piru sen nyt on nimeltä? Tätä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, yytoo, kaatoo. 12,5 sekkaa, eli joo, se on menossa poispäin. Se ukkonen, mutta joo, niin olisi pitänyt mennä tuonne grillikatokseen, olisi voinut, jos olisi pelkkä sade ollut, niin olisi voinut mennä kuvaamaan ja siinä niinku kuuntelee. Mutta tough luck. Joo, ja tosiaan se on menossa poispäin, en mä usko, että sanakaan tänne enää tulee. Mutta odotellaan silti vähän aikaa, joku puolisen tuntia vartti, niin pääsee taas dataamaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, yytoo, kaatoo, kootoo, neetoo, viitoo, kuutoo. Joo, se menossa poispäin. Ihan selkeesti. Tää on tämmönen ukkosvlogi tällä kertaa, että tässä nyt ei sinänsä mitään muuta aihetta oo, kuin tää itse ukkonen. Että... Niin, nauttikaa vaan esityksestä. Yritän täällä paikantaa ukkosia. Niin paljon kuin mahdollista. Jos voidaankin käydä kattoo mun... Tai katsotaan toisesta ikkunasta, otan niin päin.
Käydään sisälle. Tää tosiaan, kun mulla on kaikki täällä kaikki noi valot kiinni täällä, niin varmuuden vuoksi täällä on, mä tiedän, onko tää mukavampaa valot kiinni, mutta siihen tottuu. Käydään katsoa tästä keittiön ikkunasta, että näkyykö täällä mitään erikoisempaa. Eipä kyllä näy. Ja katsotaan tuosta toisesta huoneesta, onko siellä. Siellä pitäisi näkyä vähän paremmin, koska siinä on isompi ikkuna ja siinä ei ole niin paljon edessä tavaraa. Noin. Hops. No niin. No, täällä on enemmän vaan puita, mutta se siitä. Siellä menee. Ei mennyt poliisi, katoa nyt meni eka poliisi, mutta mennytkään. Mutta joo, se ukkonen taisi mennä. Ja se taas, ei ehkä mennyt menojaan, mutta niin kun menee tonne pohjoiseen päin. Ja katkone. Joo, pohjoiseen päin se menee. Pohjoinen itä siihen akselille suurin piirtein, että jos ei pohjoiseen, niin ainakin pohjoinen itä suuntaan. Mikä siinä on välissä? Onko siinä luodekko? Mä en muista väli-ilman suuntia, sori, pahoittelut. Mä vaan muistan, että ne on lounas, luode, kaakko. Koillinen ja kaakko. Joo, mutta mä en muista, miten, missä järjestyksessä se menee. Mä en ole koskaan jaksanut. Kyllä mä varmaan joskus opettelin ne, mutta mä en vaan enää muista niitä. Mutta joo. Mennään vielä tuonne parvekkeelle käymään, jos siellä löytyisi jotain jännää. Ja jos vähän lähtee, niin se on salama. Ainakin sataa niin maan julmetusti tuossa vaihteessa. Tuliks tää vähän pimeämpi vai luuleks me vaan? Kun mä katson tätä kuvaa, niin tästä häirin tuskin näkee mitään. Viimeksi tästä sentään näki, kun me tultiin vähän aikaa sitten. Jännää. No mutta mä luulen, että se ukkonen taisi mennä menoja, että ei tee tästä liian isoa blogia, niin tai videologia, niin lopetetaan tämä tähän, tämä on jo 13 minuuttia ja 10 sekuntia nytten, niin meikäläinen, ui saamari tuli vielä, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, yto, kaato, kooto, viito, kuuto, seeto, kasito, ysito, 20, ky. Joo, se on 21 kilsan päässä suurin piirtein, eli ei pitäisi olla mitään hätää. Se on varmaan niin kuin tällä hetkellä, jos se lähtee sinne päin, niin olisiko Keravalla? Keravalla suurin piirtein mä epäilisin, että on Kerava Savio kohdalla ehkä. Tai Nikinmäeskin voi olla. Mutta joo, meikäläinen tohelot ja kiitoksia, jos katsoit tämän Salama-vlogin. Meikäläinen arvostaa sitä. Meikäläinen tohelot ja näkyy vielä taas seuraavalla kerralla. Morjens!